saa 40 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Ville Leskinen ja nyt päättää tuoda itse kiekon alueelle ja tuokin komeasti ja tuo kyllä varmasti yhden tämän kauden komeimmista SM-liigamaaleista mitä on nähty. Täysin yksilösuoritus Ville Leskiseltä. Nappaa kiekon oman maalin takaa ja menee koko Jyp-nelikon läpi ja vie rystylle. Ja sen jälkeen Jussi Olkinuoran nollapelikin on enää paperia. Käsittämätön suoritus ja siellä viedään kyllä Mikko Kuukkaa viimeisenä miehenä sillä tavalla, että Kuukka ei tiedä mikä häneen osui. Tässä näin Kuukka pyllähtää nurin ja Leskinen vie rystylle ja vie tämän ottelun yhteen käsittämättömän upealla yksilösuorituksella. Se näytti jo täysin kuolleelta ja kuopatulta tuo Kärppien ylivoima, mutta sitten on Ville Leskinen täysin eri mieltä meikäläisen kanssa. Ja viimeiseen yhteen